Moi, mä oon Aki. Mä esittelen teille 3D-tulostusta ja vielä tarkemmin niin käytännöllistä 3D-tulostusta. Eli käyttötavaroiden ja tämmöisten asioiden korjaukseen liittyvien osien tulostamista. 3D-tulostuksesta helposti tulee sellainen fiilis, että siinä vaan ladataan netistä valmiita malleja, tämmöisiä koristeita ja leluja ja muuta sellaista. Ja sit vaan laitetaan ne tulostumaan. Mutta mä en oo tulostanut ensimmäistäkään sellaista mallia. Mä oon harrastanut tulostusta aktiivisesti 4 vai 5 vuotta. Ja mulle tulostaminen on nimenomaan tavaroiden korjausta ja käyttöesineiden tulostamista. Ja niitä mä esittelen tällä videolla. Ihan alkuun mä esittelen pikaisesti muutaman mallin, mitä mä oon suunnitellut ja printtaillut. Tässä on tämmönen jousimekanismi, kun tiskikoneen kannen avaa, menee tuon paikalleen. Se estää, ettei se kansi mene kiinni. Tässä mallissa toi kansi ei pysy raollaan, vaan se menisi kokonaan kiinni, mutta tämän avulla siellä on hyvä ilmankierto, niin sit se ei ala haise. Sitten kun kaikissa kermaviilipurkeissa ei tule semmoista kantta mukana, niin tässä on semmoinen. Ja nämä filamentit itsessään on siis food safe. Eli saa olla kosketuksessa ruoan kanssa, mutta koska siinä tulostuksessa jää näiden kerrosten väliin semmoiset pienet raot, niin se ei ole hyvä idea, että siinä sitten kuitenkaan ihan säännöllisesti olisi ruokaa, koska sitä on lähes mahdoton sitten saada kuitenkaan ihan riittävän puhtaaksi. Mutta tämmöisenä kantena toimii oikein hyvin. Mun autossa on semmonen erikoinen systeemi sen pissapojan kanssa, että tässä on sulan päässä suutin, mistä se tulee sitten se pissa. Ja näissä Boschin sulissa jostain syystä se jää ihan vaan tänne sulan alkupäähän. Mun sähköinen ruohonleikkuri on hyvin vanha ja siinä oli täällä toisella puolella nivelenä ihan vaan semmonen muovikappale, joka oli ohut ja kun kahvasta painoi, niin se aina vääntyi pikkasen se muovikappale. Ja eihän sellainen nyt kauhean kauaa tietysti kestä. Niin mä tulostin tähän tän uuden nivelen ja tää on siitä spesiaali, että se on tulostettu niin tosta alaspäin koko tää nivelosa yhtenä kappaleena. Sitten käydään tarkemmin läpi yhden mallin suunnittelu ihan alusta loppuun asti. Tavallisin tulostusmateriaali eli filamentti on semmoinen kuin PLA, joka on edullinen, se on nopea tulostaa, mutta se ei ole kaikista kestävin. Niin tässä mä käytän sellaista taipuisaa materiaalia kuin TPU, joka on tietysti paljon kalliimpaa ja paljon hitaampaa tulostaa. Mutta sillä saa hyvin sitkeitä osia, jotka kestää kulutusta erittäin hyvin. Ostin käytetyn auton tossa hetki sitten ja edellinen omistaja oli kadottanut ton pissapojan nesteen säiliön korkin. Niin nyt mä sitten mittaan tän ja teen siihen uuden korkin. Eli tossa on tollanen heltta tossa ihan kärjessä, niin me mitataan ensin tosta alta, sit mitataan siitä ihan kärjestä heltan korkeus. Sitten me lähdetään suunnittelemaan sitä kantta. Me avataan ensimmäisenä tää 3D-suunnitteluohjelma. Mä käytän tällaista kuin Fusion 360. Ja tästä löytyy tämmönen ilmaisversio. Tästä me lähdetään ensin piirtämään näitä kuvia. Ensin se ulkomitta oli, ja se on 55. Ja sitten se sisempi mitta oli 51,5. Jätetäänpä tähän ulompaan mittaan ihan pieni ilmavara,
kun mittavirheitäkin tapahtuu. Tehdään siihen 2 millinen reuna. Eli tosta mitasta sitten offsettiä 2 milliä. Niin siinä on meillä sitten tää kannen ulkoreuna. Sitten me tehdään siihen tämmönen 4 eli 22 millinen uloke. Noin. Siinä on meillä nyt tää piirustus, minkä pohjalta me lähdetään sitä tekemään. Ja nyt me tehdään siitä sitten semmonen fyysisempi kappale. Eli ensin noin kaikki muodot, tehdään niistä 2 milliä paksu kansi näin. Sitten meillä oli se korkea helttaosuus heltan alle tulevasta osasta. Laitetaan siihen toi offsetti niin, että se alkaa 4,5 millin kohdalta. Ja mä haluan siihen tehdä semmoisen 5 touman piiste, joka on sisäsuuntaan 2,5 milliä ja sitten pystysuunnassa sen 3 milliä. Tässä nyt meillä on sitten aika hyvän näköinen läppä johonkin. Mä haluan vähän vahvistaa tätä keskikappaletta, ettei se ole ihan letku, kun se on vain 2 milliä paksu. Ja tää tehdään siis siitä joustavasta TPUsta, niin me laitetaan siihen pieni paksunnos. Milli riittää. Noin, niin siinä on semmonen keskikiekko, joka vähän sitten vahvistaa. Niin onks meillä tässä nyt sitten tää läppä? Melkein on. Tässä on yksi ongelma. Tää printataan siis tässä suunnassa, että tämä puoli on alaspäin, tämä ylöspäin. Niin sitten tässä on tämä kohta. Tulostus tapahtuu kerroksittain. Ensin se tulostaa 1 kerroksen näin, sitten seuraavan niin edespäin. Niin tässä kun se hyppää tähän heltan päälle, niin sehän yrittäisi tulostaa tän ilmaan tän kohdan. Eihän sellainen nyt onnistu. Ei se pysty ilmaan tulostamaan. Ja sitten me tehdään siihen kanssa viiste. Niin tässä meillä on nyt sitten semmonen 5 touma, jonka se pystyy tulostamaan ilman ongelmia. Me tehdään siitä nyt ensin tää STL-tiedosto. Sitten me avataan se Slicer-ohjelma, tuodaan sinne pissepojan säiliön kansi, että me huomataan, että se on tässä nyt väärinpäin. Tässä on taas ulkoneva heltta ja toi sisäkatto, jotka on sellaisia, mitä se yrittää tulostaa ilmaan. Ja sitä me ei haluta. Täällä pystyy tekemään myös tukirakenteita, mutta ne on tuosta TPU-materiaalista vähän vaikeampi irrottaa, niin sen takia pyrin aina suunnittelemaan tällaisia kappaleita, mitkä voi tulostaa ilman niitä tukirakenteita. Sitten valitaan materiaalit, valitaan sitten se kerroskorkeus ja tulostusnopeus. TPU täytyy tulostaa hyvin hitaasti. Seinämiä riittää 2. Täyttöaste ehkä 15. Tukirakenteita ei tarvita. Nyt me sliceataan se, niin se antaa meille tällaisen ehdotuksen. Kerros kerrokselta päästään katsomaan. Tässä näkyy se, että se tekee näillä asetuksilla sinne 2 ulkoseinämää molemmille puolille. Ja sitten se täyttää sitä tommosella harvemmalla. Sen ei tarvi olla umpinainen kokonaan. Nyt me ollaan valmiita lähettämään tää printerille. Sitten me vielä vaihdetaan toi filamentti, mikä on ladattuna tähän tulostimeen. Valitsemalla täältä toiminto, että unload. Niin nyt tää tulostin lämmittää sen kärjen, että se saa sen filamentin irti sieltä. Se leikkaa sen. Noin. Nyt me päästään vetämään se pois. Sitten sinne laitetaan tää TPU-filamentti. Niin että me valitaan tuolta, että lataa uusi. Niin se taas lämmittää sen kärjen, että se on valmis vetämään tän sinne sisälle päin. Sillä aikaa me voidaan tää jo työntää tonne letkuun. Sitten me vaan koneelta valitaan, että print ja lähetetään sen netin kautta tonne tulostimelle. Sillä aikaa kun se lataa, me voidaan putsata tää tulostusalusta, koska on hyvin tärkeää, että se tulostus tarttuu tuohon alustaan hyvin. Sen täytyy olla ihan puhdas. Sitten tää tulostin kalibroi ihan tarkkaan tämän alustan korkeuden ja sitten se aloittaa tulostamisen. Nyt se tulostaa siellä jo sitten sitä harvaa sisäkuviota.
Siinä se reunus jo hyvin näkyy. Sitten me voidaan tästä Slicer-ohjelmasta tämän mallin tulostimessa seurata myöskin tätä tulostusta, miten tää etenee. Noniin, nyt on printti valmis ja antaa sen siinä nyt jähtyä hetki, koska jos se lämpimänä siitä alkaa vääntelee pois, niin se saattaa sitten jähtyä vähän vinoon. No niin, ja nyt kun se on jähtynyt, niin otetaan tämmönen magneettinen alusta siitä pois ja näin. Tässä se nyt on tämmönen taipuisa kansi. Sitten vaan kokeilemaan, miten tää sopii. Tää ensimmäinen kokeilu on aina jännä. Ei tiedä, miten se istuu. Se on aika tiukka, mutta se istuu siihen ihan täydellisesti. Siinä oli se koko prokki, se kaikki sen työvaiheet. Sitten mä näytän vielä näitä muita malleja, mitä mä oon tässä vuosien saatossa tehnyt. Vaikka mun tulostin on yksivärinen tulostin, eli siinä on vain yksi kärki ja yhdelle filamentille paikka, niin sillä pystyy tällä tavalla tekemään kaksivärisiä tulosteita. Mä oon ohjelmoinut tähän tulosteeseen nyt tauon 2 tietyn kerroksen väliin. Ja sen tauon aikana mä voin sitten vaihtaa sen filamentin. Noin, nyt se meni paussille. Niin nyt me vaihdetaan siihen sitten se filamentti. Nyt siellä on musta sisässä. Jatkuu. No niin, sitten on numerokyltti valmis. Tässä on tämmönen kätevä pieni kippo, missä mä pidän USB-muistitikkuja ja muita tämmöisiä pieniä tavaroita. Sitten tässä on tämmönen muistikorttiteline. Siihen menee kortti noin. Ja sitten tämä menee tuohon putkeen tällä tavalla. Tässä on tämmönen kaukalo, missä on 3 tuommoista ammetta. Jokainen niistä on vähän eri muotoinen. Kynsestään sen, ettei se tosta hyllyreunasta karkaa syvemmälle. Ja siinä on sitten jokaiselle mun kaukosäätimelle oikein kokoinen ja muotoinen amme. Sitten on tämmönen ihmeellisen muotoinen härpäke. Se pohjassa printattu ruuvi. Ja se menee tähän hyllyn reunaan näin. Se kiristetään sieltä pohjasta kohilleen näin. Ja siinä on hieno PlayStation logo. Ja siihen menee sitten toi ohjain. Leikkarin rattiohjaimen polkimissa oli terävät reunat ja sileä pinta, jossa oli huono pito. Siihen mä tulostin tämmöiset kuvioidut pyöreäreunaiset päällyslevyt. Saippuakupit on kanssa tietysti tulostettuja. Niissä on erillinen tää yläosa, joka sitten menee noihin kannakkeisiin. Sen takia, että se on helppo putsata, niin kuin näkyy. Partakone-teline on tietysti tulostettu. Siinä on paikat laturille ja noille kammoille ja kone menee siihen ihan heittämällä. Sitten mulle tuli tossa kesällä vastaan tiedosto 3D-tulostettavasta intiaanihuilusta. Ja mun mielestä ajatus oli niin kiehtova, että mä latasin sen mallin, sit mä muokkasin sitä niin, että mä skaalasin sitä vähän suuremmaksi. Mä laskin ihan matemaattisesti sen, että miten paljon pitää suurentaa, että mä saan tietyn vireisen huilun. Ja sinne tulostin sen. Siitä tuli tämmönen. Ja tää toimii erittäin hyvin. Tää tulostetaan 3 kappaleena, koska tulostimeen ei mahu isompaa. Sinne vaan liimataan yhteen. Ja sit se on valmis soitin.
toimi niin hyvin, että mä halusin sitten myös vähän pienemmän ja korkeamman vireisen soittimen. Tuo äsken oli D-mollihuilu. Tää on G-mollihuilu. Ja sit, koska se oli niin hyvä, niin mä halusin myös semmoisen välimallin huilun. Niin mä tulostin E-mollihuilun. Ja tässä mä käytin sellaista huilulaskuria, millä mä sitten näitä mittoja sain tehtyä semmosiksi, että siinä vähän paremmin noi yläsävelet tulee esiin. Ja koska tää on tämmönen kapea, siinä on aika sellainen kirkas sointi, niin sitten mä tein myöskin E-mollihuilusta tämmösen vähän läskimän version. Se, että soittimia pystyy tulostamaan, on mun mielestä tosi oikea juttu. Mun kaveri sai mut innostumaan tällaisesta ikivanhasta soittimesta kuin Ode, joka on luutun edeltäjä. Vuotta ennen ajanlaskun alkua, suurin piirtein kun näitä on suunniteltu, niin ergonomiaan ei ihan kauheasti kiinnitetty silloin huomiota. Yksi on se, että kun tää on tämmönen kupurainen, niin tähän tuossa polvella karkaa sylistä, niin mä sitten printtasin tähän tämmöstä pehmeätä periksi-antavaa matskua olevan tukityynyn, mikä asettuu tuota reittä vasten hyvin, niin se pysyy siinä. Toinen on se, että tää yläreuna on ihan terävä, niin se on käsivarrella vähän kova paikka. Siihen samasta matskusta tommosen pyöristetyn kannakkeen, joka se ei kuitenkaan nojaa tähän kansipuuhun, niin sit se soitin pääsee soimaan hyvin. Ja tietysti mä olin tyytymätön niihin soittolehdyköihin, mitä tossa Oden kanssa käytetään, niin mä tulostin tämmösen muodon, joka on mun mielestä vähän parempi. Tää on ihan sellaista sinänsä kovaa materiaalia, mutta sen verran ohut, että tää on tämmönen taipuisa. Ja se mun kaverikin tykkäs näistä enemmän kuin niistä, mitä kaupasta saa. Tässä yhdessä sähkökitaramallissa on näitä kuusiokolo-ruuveja useampia, niin että ei olisi ne avaimet hukassa. Mä tulostin tänne tämmösen pidikkeen, jossa ne pysyy ihan jämptisti paikoillaan noin tarvittavat tärkeimmät avaimet. Mun vanhojen kuulokkeiden sangan tää nivelmekanismi meni rikki, joten mä tulostin siihen uuden. Eli tämä pätkä on kokonaan uutta. Siinä on toi taittuva nivel ja sit siinä on tää etäisyyden säätö. Mikrofonitelineen tää iso kiinnitysmutteri oli mennyt rikki. Niin siihen mä printtasin tämmösen uuden, niin ei tarvi ostaa uutta mikkitelinettä. Ostin mun autoon uudet kaiuttimet. Eli nämä kaiuttimien mukana tulevat kannakkeet ei sopinut autoon. Ja auton kannakkeet ei sopinut näihin uusiin kaiuttimiin. Joten suunnittelin ja tulostin uudet kannakkeet. Kaiutin menee tässä oleviin näihin loveihin tarkasti näin. Ja sitten tää päätykappale menee tähän päälle. Jämptisti näin. Niin nyt siinä on kaiuttimen 4 reikää muuttunut 3 reiäksi. Samaiseen autoon tulee diskanttikaiuttimille omat. Ja suunnittelin ja printtasin tällaiset, jotka on ihan tietyssä kulmassa. Niin sitten uuden diskanttikaiuttimen johdot menee tuolta läpi ja tää menee tohon
nopea, aika siisti kokonaisuus. Sitten ihan tässä itse 3D-tulostimessa siinä on tällainen näyttö ja siitä ohjataan näitä toimintoja. Mutta kun tulostin on pöydällä ja pöydän vieressä istuu tuolilla, niin huonosti näkyy, mitä siinä näytössä on. Siinä oli ihan kiinteä pidike. Mä suunnittelin ja tein sen tämmöisen kääntyvän pidikkeen. Tässä tulostimessa voi käyttää eri paksuisia kärkiä. Mä tulostin tämmöisen kotelon, missä mulla sitten on näitä 3 eri paksuutta, mitä mä käytän. Sitten mulla on tässä tämmönen liuku, mikä laitetaan siihen kohtaan, että mikä kärki on koneessa kulloinkin kiinni, ettei se vaan unohdu. Ja kansi naksahtaa paikalle tolle. Tää pidike, mikä tässä tulostimessa on näille filamenteille, niin siinä on hyvin pieni reunus. Siihen mä tulostin tällaisen vähän isomman stopparin. Kaikki nämä tulosteet, mitä mä oon tässä esitellyt, niin ne on ollut tarveesineitä tavalla tai toisella. Niin mitäs nää sitten on? No, tää on niin sanottu benchi. Ja tää on semmonen tulostimen testausstandardi. Että tässä on muutamia tällaisia haasteellisia tulostuskohtia. Tässä nähdään mun vanhan tulostimen. Siellä on vähän röpelöä, siellä on vähän epätasasta pintaa. Sitten tässä on uuden tulostimen vastaava, joka on selvästi tarkempi ja siistimpi tuloste. Vaikka tää olikin tulostettu paljon nopeammin. No niin, siinä olikin aika kattava pakkaus tämmöisiä käytännöllisiä eli funktionaalisia 3D-tulosteita. Toivottavasti se antaa aika semmoista kattavaa kuvaa siitä, että mitä kaikkea 3D-tulostuksella pystyy tänä päivänä tekemään. Ja tää alahan etenee tosi hurjaa vauhtia, että printerit tulee tarkemmiksi ja nopeammiksi jatkuvasti, kovaa tahtia. Ja samoin hinnat tulee myös alas. Ja tää tulosti, mitä mä oon käyttänyt näiden tulosteiden tekemiseen, on maksanut 700 €. Ja nyt jo samalla hinnalla saa nopeampia, tehokkaampia tulostimia paremmilla ominaisuuksilla. Ja jo 200 € tulostimella pääsee alkuun, ja käytettynä jos ostaa, niitä saa 100. Niiden kanssa on paljon enemmän säätämistä ja asetuksiin tutustumista, mutta se on hyvä tapa aloittaa tää harrastus. Niin tulee sitten hyvin tutuksi ne eri asetukset ja miten ne vaikuttaa niihin tulosteisiin. Mutta sitten jos haluaa helpompaa ja vaivattomampaa tulostusta, niin sitten se menee sinne 600–800 € helposti. Sitten nämä filamentit, mitä tässä käytetään, niin niitä saa halvimmillaan 12 € kilon rullan. Ja nämä tulosteet hyvin usein painaa vaan semmoinen 10–50 grammaa. Eli siitä rullasta riittää aika pitkälti. Kiitos kun katsoit. Toivottavasti tämä antoi hyvää kuvaa siitä, että mitä tulostimilla pystyy tekemään. Moi!